Niin, terve vaan kaikille. Tuli hommattua tämmönen Fjällräveni Apiskon 65 litranen kevyt anatominen rinkka. Niin katsotaan vähän tänään, että mitä tämä rinkka sisältää. Päällipuoli rinkka on kapian mallinen, korkea, jättää hyvin kädet vapaaksi esimerkiksi hiihtäessä tai muuten sauvojen kanssa kulkiessa. Rinkan päältä löytyy vahva kuminauha, siihen on helppo riisua vaikka takki pois, kun kuuma tulee. Rinka läpän päältä löytyy tasku, jossa on valmiina sadesuoja, joka on nykyään vakio-ominaisuus kaikissa Fjällrävenin rinkoissa. Lisäksi tasku on sen verran iso, että sinne saapi kaikkea, mitä tarvitsee äkkinäisesti ottaa pois. Sitten rinkasta löytyy iso ulkotasku tästä sivulta vetoketjulla. Sinne nyt on laitettu kevyt toppatakkia, hanskoja. Talvella on hyvä siellä olla, kesällä siellä on hyvä olla sadevaatteita. Ja nyt ikinä tarvitsee nopeasti laavuvaatetta. Sivuilta löytyy kuminauhalla kiristettävät taskut molemmilta puolilta sekä sitten kompressiohihnat rinkalle, jolla sitä saapi lytisteltyä pienemmäksi. Hihnoja pystytään siirtämään 5 sentin välein olevissa reijissä, eli saapi kiristettyä rinkkaa sieltä, mistä sitä haluaa. Lantiovyöstä löytyy molemmilta puolilta taskut, joihin saa vaikka karttaa, kompassia, GPS, pientä purtavaa avaimia, mitä nyt tarvitteekaan. Ja lantiovyö on kahdelta puolelta kiristettävä. Saapi varmasti semmoiseksi kiristettyä kuin haluaa. Repun kantopittumen säätö on tehty helpoksi. Täältä auki ja velcrolla vaan tämä sitten pystytään nostamaan korkeutta säätämään kantopittuutta minkälaiseksi haluaa. Jää muuta kuin kiinni vaan sitten laittaa. Erittäin helppo ja nopea säätää. Päätaskut on yksi iso. Ei ole jaoteltu mitenkään. Auki ja täältä päältä kiristetty lumilukolla vielä pienemmäksi. Selvä, yksinkertainen. Jos haluaa tarkemmin käpistellä omia vehkeitä ja mitä on rinkassa, ei muuta kuin kuminöörit auki, vetoketju auki, päällinen on velcrolla kiinni, ei muuta kuin auki vaan ja toiselta puolelta vaan auki, niin päästään käsiksi rinka sisälmyksiin. Rinkasta löytyy toiselta puolelta juomarakolle letku, tai siis letkun paikka, rakkoa ei tule mukana, ja selkämyksessä on rakolle sitten tasku. Tämä on hyvä, kun tämä auki jää tästä päältä, niin pääsee näppärästi kahtomaan, mitä sitä rinkasta löytyy. Laitetaan kiinni. Läppä on sitten näitä hyviä, joita pystyy helposti ylipakkaamaan. Säätyy 4 kohdasta. Helppo säätää korkeutta. Rinkkaan saapi laitettua paljon enemmän tavaraa halutessa. Hyvä ominaisuus on tässä rinkassa. Tässä on kova valettu pohja. Se on hyvä lyö pystyyn, se pysyy pystyssä, ei kaatuille. Ihan omiaan märässä maastossa, tauolla lasketaan rinkkaa selästä. Mutta tämmönen näin tällä kertaa. Voin suositella, erittäin hyvä oli selässä ja tykkään kyllä itse tästä.